No niin, hyvää päivää mun kuulijat. Tää kertaa mä ajattelin puhua pikkusen tällaisesta asiasta, kun elämän ja kuoleman näkökulma ero. Mitä mä haluan tää käytännössä sanoa, niin on se, että mä oon tässä mun elämäni aikana, kun mä oon nyt jonkun ikäinen tässä, niin mä oon niinku tarkkaillut erilaisia ihmisiä. Ja mä oon todennut, että on niinku, että ihmiset voi jakaa ehkä vähän niinku kahteen ryhmään. Ja tää määrittää aika paljon siitä, että miten nämä ihmiset niinku ajattelee ja sit miten ne käyttäytyy ja mihin ne suuntaa niiden elämässä ja kaikkea tällaista. Ja nämä kaksi niinku leiriä mun mielestä on niinku sellaiset ihmiset, jotka on niinku kuolema-orientoituneita, ja sitten on sellaiset ihmiset, jotka on niinku elämä-orientoituneita. Eli nämä kuolema-orientoituneet ihmiset, niin minkälaisia nämä sitten niinku on? Niin mä ajattelen silleen, että mitä mä nyt on niinku nähnyt niinku noissa kaikissa spirituaalisissa piireissä, sit taiteilijat ja muut, niin mun mielestä nämä ihmiset on jotenkin silleen siinä mielessä kuolema-orientoituneita, että ne ei niinku ajattele silleen, että mun on pakko elää, vaan enemmän silleen, että mun on pakko kuolla. Silleen, että siinä on semmoinen kuolema-draivi siinä niinku takana, ja sen takia se elämä on niinku enemmän silleen kuolema-lähtöstä. Eli sitä elämää katsotaan tavallaan kuoleman näkökulmasta, mikä antaa sen, mikä tekee siitä elämästä ihan niin, tai se niin kuin näyttää ihan erilaiset, jos sä katsot elämää kuoleman näkökulmasta, kuin että jos sä katsot kuolemaa elämän näkökulmasta. Kun tavallaan, jos sä katsot elämää kuoleman näkökulmasta, niin sun elämä tavallaan niin kuin tulee sua kohti. Niin, jos sä ymmärrät, että sun elämä tulee sua kohti, jos sä katsot sitä elämän näkökulmasta, eikö siis kuoleman näkökulmasta. Että tavallaan jos sä oot kuollut, niin sun elämä tulee sua kohti kuolemaa, koska sä olet kuollut. Niin kuin sillä, että jos sä oot kuolema-orientoitunut ihminen, niin kuin spirituaaliset tyypit yleensä on. Ja, tai no ei nyt aina, mutta yleensä kuitenkin kuolemalla on suuri merkitys niin kuin sen ajattelemisen ja muu. Ja sitten sama juttu myös niin kuin taiteilijoissa, tämmöisessä ylipäätänsä muusikoissa, tälle. Niin niin silloin, jos sä taas oot elämäorientoitunut, niin sitten sä katsot asioita niin kuin silleen elämän näkökulmasta, että se kuolema, tai siis se niin kuin niin kuin sä katsot sitä niin kuin toisin päin. Katsot sitä tavallaan toisin päin, ja sitten se on just se, että se elämä ei välttämättä asetu niin kuin siihen sellaiseen, tai että se koetaan niin kuin sellaisena, että se esim. Jatkuisi ikuisesti. Tai niin kuin, että kyllä tavallaan sä tiedät sen, että se ei jatku ikuisesti, mutta sä kuitenkin elät silleen, kun se jatkuisi ikuisesti. Ja tää on taas sitten just elämäorientoitumista. Ja tää tekee sen, että sun niin kuin sellainen ihminen on niin kuin helpommin hukkaa aikaansa täällä, niin kun se ei tajuu sitä, että sitä aikaa ei oikeasti paljon. Mutta sitähän on paljon, siis silleen, se on suhteellista, se riippuu siitä, miten läsnä sä oot. Mutta joka tapauksessa mä oon ajatellut, että nämä on semmosia karkeita juttuja,
että sä voit niin kuin ajatella sitä, että katsot sä sun elämää niin kuin silleen kuoleman näkökulmasta, että sun elämä tulee kohti sua, vai sitten, että katsot sä sitä niin kuin elämän näkökulmasta, että sä menet kohti kuolemaa, niin kuin tavallaan näin. Niin voit ymmärtää, että tilannehan on ihan erilainen. Niin kuin silleen. että niin kuin asiat... Niin kuin, että jos mä ajattelen tätä silleen, että miten tää saattaisi vaikuttaa niin kuin muuten, niin... Just se, että menet sä asioiden luokse vai tuleeks asiat niin kuin sun luokse. Niin kuin, että miten se menee se, niin kuin se energia siinä, niin jos sä oot kuolemaan orientoitunut, niin kaikkihan loppujen lopuksi tulee sun luokse. Niin kuin silleen. Kaikki loppujen lopuksi päätyy niinku siihen, niin sitten se on ihan erilaista. Mutta sitten jos sä oot elämäorientoitunut, niin sitten sä menet kohti niinku sitä. Ja jos sä oot kuolemaorientoitunut, niin sun tarvitsee vain odottaa. Mut joo, toi oli semmonen kela, mikä mulle tuli elämän ja kuoleman näkökulma erosta. Silleen. Kiitos, että kuuntelitte.